Minä olen Timo Ilomäki Lounais-Hämeen Uranuksesta ja tässä videossa näytän, miten Stellariumia voi käyttää apuvälineenä havaintojen tekemiseen ja tarkemmin kometta Lovejoyn paikallistamiseen taivaalta. Vuoden 2015 tammikuussa meillä on mahdollisuus sään salliessa tarkkailla ja kuvata kiikarikomeetta C2014 Q2, jota löytäjänsä mukaisesti kutsutaan myös Lovejoyksi. Seuraavaksi näytän, miten komeetan saa lisättyä ilmaiseen planetaario-ohjelma Stellariumiin. Avaa asetusikkuna. Siirry laajennukset välilehdelle, paikanna aurinkokunta-editori ja laita ruksi ruutuun lataa käynnistettäessä. Sulje ja uudelleen käynnistä Stellarium. Avaa asetusikkuna. Siirry laajennukset välilehdelle, paikanna aurinkokunta-editori ja napsauta muuta asetuksia nappia. Valitse aurinkokunta-välilehti. Listassa näkyy koneelle jo asennetut kohteet. Napsauta tuo rataelementtejä MPC-muodossa nappia. Siirry verkkohakuvälilehdelle ja koneen pitää olla kytkettynä internettiin. Syötä hakukenttään komeetan nimi. Napsauta suurennuslasinappia, nappia, jolloin ohjelma tekee kyselyn verkkopalveluun. Hakutulosikkunassa laita ruksi löydetyn kohteen ruutuun ja napsauta lisää kohteita nappia. Sulje avonaiset ikkunat. Avaa etsintäikkuna. Syötä komeetan nimi hakuruutuun ja napsauta suurennuslasinappia. Stellarium etsii ja keskittää kohteeseen. Esimerkin vuoksi etsin sääennusteesta seuraavan selkeän päivän, joka videon tallennushetkellä oli tammikuun 14. Ennuste arvioi selkeän sään ajoittuvan kello 16 ja kello 9 välille. Avaa Stellariumissa päiväys kautta aikaikkuna. Valitse haluamasi päivämäärä ja tässä esimerkissämme valitsen päiväksi 14. päivä tammikuuta. Valitse kellonaika ja tässä esimerkissä nyt kello 16. Jos Lovejoy ei ole valittuna kohteena, avaa etsintäikkuna ja hae komeetta uudelleen. Voit nopeuttaa ajan kulkua napsauttamalla eteenpäin kelausnapilta näyttävää kasvata aika-askel-näppäintä. Tällä tavalla voit seurata, mihin kellonaikaan taivas on riittävän pimeä havaintojen tekemiseen. Voit zoomata näkymää hiiren rullalla ja etsiä tähtiä tai tähtikuvioita komeetan läheisyydestä. Niiden avulla löydät kohteen helpommin mennessäsi tekemään havaintoja ulos. Jos kasvata aika-askel-nappia napsauttaa liian monta kertaa ja näkymä on keskitettynä kohteeseen, on tuloksena jopa pahoinvointia aiheuttava esitys. Ajan liian nopean etenemisen voi pysäyttää napsauttamalla play-napilta näyttävää normaali aika-askel-nappia. Videon lopuksi Stellarium simuloi hetkeä, jolloin Lovejoy saavuttaa perihelin, eli se on silloin lähimpänä aurinkoa. Se tapahtuu 30. päivä tammikuuta.